Jaha, on lisää näitä tehtäviä. Mulla olisi mahku kurkata tuonne sisällekin, koska tässä modissa oli se vapaa kamera kuvaus, mutta en mene sinne sisälle. In the Navy. The business is gonna go under unless I get a hold of some serious cash soon. My wife has an insurance policy and all she's ever been to me is a hole in my pocket. I've left the car in the usual place. Go and pick up my wife from Classic Nails and bring her back to the factory. Okei. Siellä on ilmeisen onnellinen liitto heillä. Pakko käyttää tällaista rumaa taksia nyt sitten. Vähän kyllä harmittaa. Ai kun mitä vittua nyt taas? Mä en nyt jotenkin... Mun aivot ei vaan toimi tänään. Mutta koottakaa kestää. Bear with me. Siihen niin. Sieltä. Hetkone Idaho. Okei. Ajaa, nyt ei tullu automerkki, fuck. Mä haluan kyllä tarkistaa, että oliks tää oikeesti Idaho. Ei ku Esperanto. Mitä helvetiä. Toivottavasti Idaho oli edes vähän sinne päin. Niinku saman näköinen kuin tää. Herra jumala muuten, tää auto puskee. Tää puskee ihan pirusti eteenpäin. Tässä onkin pakko ruveta jarruttelemaan hyvissä ajoin. Sitten kun päästään sinne GTA-neloseen joskus, niin voin sanoa kyllä, että tuskin tunnistaa enää siellä kauhean hyvin niitä autoja. Jostain syystä noi äänet tosiaan, kun noi juttelee tossa, niin noi ei tahdo kuulua. Kun viimeksi jo totesin, niin onneksi on subtitlet. Ilman niitä, niin... Jäis vähän pirusti epäselväksi, mitä se siinä länkyttä. Oho. Niin. Mutta nyt se auto on jäänyt kyllä siihen, mutta ei viimeksi vaan. Ha, sit menee niin pitkä aika, että mä kerkeen ottaa tässä välissä hörpyn. Pakko näyttää tonne. Siellä on eräs, joka seuraa sitä, että mitä mä juon. Stop! Stop! Sinne meni. Noni, no nyt saadaan hävittää tää auto. Noniin. Mutta kun johonkin lätäkköön vaan. Ei, vittu. Oh, onneksi mä kerkesin jarruttaa. Eikö tää osannutkaan hypätä vauhdissa pois? Ui saatana. Tää onkin vaarallista touhua. En mä uskoa sprintata, että mä... Noin. Huhhuh. Mennäisin siinä kaksi kertaa kekeltää itteni tuonne lätäkköön. Voi sanoa, että Claude ei ole yhtään sen parempi uimaan kuin Tommyka. No mitä sinne? Nyt hiljaa. Noniin. Sit lähetään taas vähän liian lähellä toi kuvakulma. Joo, mennään ottaa lisää Joelta, ellei puhelin sitä soi. Ei soi, hyvä. Vähän tekis kyllä mieli hakea se mun lempi auto, mutta... Kyllä me tälläkin pärjätään. Chunky Lee Chung is pushing Spank for some new gang from Columbia or Colorado or something, I'm not really sure. Who needs details? Anyway, he's got a noodle stand down in Chinatown. That rat has sold his last stir fry. I want you to take him out. If you need a piece, go around back of ammunition opposite the subway. Sort yourself with a nine. You know where it is, right? Well, remember, just watch your back in Chinatown. It's Triad territory. Alright, Chinatown, niin siellä ollaan varmaan innolla meitä odottelemassa.
joku siellä taas aiheuttanut ongelmia, niin lähetäs ratkoon pulmat sitten. No vaan, että onpas muuten tosi vähän helttiä. Nyt olisikin kivaa juttu, jos jossain sattuisi tässä matkan varrella vaikka olemaan vähän helttiä. Tää ei ole vielä niin kehittynyt peli, että me saatais tuolta kojulta ostettua hodari, jonka avulla me saatais lisähelti. Toisaalta niin, hetkonen, eikö tässä ollut sairaala aika lähellä? Eiköhän sieltä vois meille löytyy vähän helaa. Eipä tiedä, eikö tää ei ollut sairaala, tää oli poliisiasema. Siellä. Oh, ihana. Varmaan sitten tän kerran jälkeen, niin mä... Miks mä koitin ottaa molemmat heltit? Voi vittu mä... No, niin tän kerran jälkeen, niin... Ehkä vois vetää nuo poliisitehtävät. Mä en todellakaan muista, että mitä niistä saa palkinnoksi. Mutta varmasti jotain hyödyllistä. Saatais tästäkin pelistä se 100% suoritettua. Surprise! Mhm. Totta. Tänne kun ei pääse autolla, niin tää on nyt ehkä vähän niinku paskempi juttu. Rupetteko te heti? Oho! Noi. Ei saatana, kunto loppuu kesken. Vittu, ulos autosta. Noi. Ajalta niin. Pois tietoa, mä oon pakko päästä äkkiä täältä alueelta, että kukaan rupee kiskoa mun autosta pihalle. Okei. Näähän menee ihan kuin tosta vaan niin kuin nää tehtävät. Onnakin tässä alussa. Tuntuu, että se on kauhea niin kuin tykitys nyt menossa, että tosi nopeasti tulee tehtävän jälkeen. We're gonna hit the payroll van. It leaves the edge of Chinatown every day. Bullets won't even dent the van's armor, so get a car and ram it off the road. Now hit it hard, and the punk-ass security guard should bail. And take it to the warehouse at the docks, and my guys are gonna take over from there. Now it won't be doing its rounds all day, so don't hang around. Jotenkin se, että kun tässä on tämä näin kova tahti, plus tämä Cloudin olematon persoonallisuus, niin nekään ei tue niin kuin ollenkaan tätä tarinaa tässä. Mä oon pahoillani, että mä tuon tän esille, mutta se on kyllä se isoin juttu tässä pelissä, minkä takia tää ei nouse mulla sinne top kolmoseen GTA-peleissä. Vaikka tossa tosiaan silloin striimissä, niin Raibendo-niminen katselija niin sanoi, että hänen lempi GTA-pelinsä on nimenomaan tämä. Olisi pitänyt kyllä kysyä sitä, että minkä takia, mutta se nyt jäi vähän. Tänne se. Mitä mun piti tehdä? Ai nyt se niinku yhtäkkiä sitten vaan provosoitu. Mikähän juttu tää nyt oli? Mä ammuin tuohon autoon äsken ja se ei silti niinku menny miksikään. Tää aikaraja mulla ei kai oo. Tää mun auto kyllä räjähtää tässä paljon nopeammin kuin ton. Saatana. Nyt pitää kyllä katsoa, että mä saan uuden tosta. Nopea. Äkkiä nyt. Nyt ei se kerkeä karkuun. Kuitenkin vielä näen sen. No, hyvä. Mut ei mitään muuta damakea saisi tulla kyllä kuin siihen törmäämisdamakeen.
Mitä? 62 ja saa 62 vuotta. Noni, laitan sen vähän etumatkaa, mutta saa pikkasen otettu vauhtia. Moi vittu, se nyt mennyt kyllä ihan niin hyvin kuin mä luulin. Jaaha. Nyt alkaa olla sitten aika paljon poliisia perässä. Uusi auto. Rupee mennä rikki taas toi. Onneksi toi ei ruvennut kiskua mua pois tästä autosta. Älkää nyt tulko sieltä. Joo, niinhän se sanoo, että ilmeisesti dementia on aika paha. Oh, saatana. No niin, heippa, hei, hei, vain hei, no niin. Nyt ei sitten enää. Oi vittu. Älkää nyt viittikö, hei, tää auto on aika huonossa kunnossa. Tää voi sitten tulee ihan milloin vaan. Älä tuu siihen nyt. Okei. Okay. Get lost, bitch. Mä oletan, joo, täällä se on. Pysy nyt kaukana. No miten täälläkin nyt poliisi odotti suoraan tossa noin? Noni, nopea vaan. Onneksi se poliisit luovutti. Oh, ihana. Siihen sitten jäit. Siinä saat myös mun puolesta vaikka pysyä. No! Okei. Okay. El Burro wants to offer you an opportunity get to the payphone in Hepburn Heights if you want more info. Hyvä kun tietäis missä nuo alueet ja se on. Antoiko se jo periksi? Mä haluan ottaa lisää täältä nyt tehtävää. Mä luulen, että toi pysyy toi puhelintehtävä tuolla kuitenkin odottelemassa meitä, niin. Yeah, no, Tony, I've tuned her real sweet. She purrs, you know what I mean? Oh, here's the guy I was telling you about. I listen, this guy, he ain't Italian and he's no mechanic, but he could get things fixed. This is Pop's capo, Tony Cipriani. Yeah, I'm Tony Cipriani. Take him to Mama's restaurant at St. Mark's, all right? Now listen to me. I'm planning a job that needs a good driver, so drop by sometime later, okay? Okay, kid, drive me to the laundry in Chinatown first. I got a bit of business to take care of. Those washerwomen ain't been paying their protection money. And watch the car. Joey just fixed this junk heap, so no fancy crap, okay? Okay. Onks mulla nyt äänetty kuva näkyvissä? Joo. Siis Tony Cipriani. Siis mitä? Eiks toi nyt oo just se, millä me pelataan sitten Liberty City Storyxessa? Eiks se päähahmo? Se on kyllä tosi erinäköinen tässä kuin mitä se on sitten siinä. Ja kun miettii, että tämän pelin tapahtumat sijoittuu vuoteen 2001 ja Liberty Storyxen vuoteen 98. This ain't a social call. Niin voin sanoa, että on kaveri päästänyt itsensä muutamassa hassussa vuodessa tosi huonoon kuntoon kyllä. Vähän tuonne, miten se nyt sanoo, se oikea sana, chuppy. Batman. Aha. Tarvii kyllä kuunnella vähän tarkemmin, miltä toi kuulostaakin, että onko sillä edes sama ääninäyttelijä. Sitten siinä Liberty Storyxessa. Sekin olisi kyllä jännä aloittaa tähän samaan aikaan, mutta kyllä mä meisin varmaan juonessa niin sekaisin sitten. Sekoittaisin koko ajan, että mitä tässä tapahtuu ja mitä siinä tapahtuu, niin ei kauhean fiksua. Ihan vaan jo senkin takia, kun tosiaan samat maisemat, ainoa ero on jotkut pienet jutut tässä vaan. Esimerkiksi kaikkia rakennuksia, mitä tässä pelissä, ne ei ole siinä Liberty Storyxessa.
by later. Give them something to launder. Their own bloodstained clothes. Just taas ei minun saanut mitään selvää. Niin mitä mä olin sanomassa? Kaikkia rakennuksia ei ole keretty siinä kohtaa vielä rakentaa. Mitä tässä sitten jo on? Tony Cipriani, jaha. Mitäs? The Uchi is now in stock at ammunition. Itse asiassa mulla on tässä. Käydäs tuossa lähellä, mä epäilen tietäväni missä ne puhelintehtävät nyt on. Ainakin jossain kohta täällä myös puistossa on niitä. Koska mä haluun ne sisällyttää tähän pelailuun, niin nehän vois sitten koittaa tehdä tässä heti kohta. No tossahan on itse asiassa ihan toi puhelinmerkki kiinni, että eipä tarvinnut hirveästi etsiä. Okei, tää ei nyt välttämättä ehkä oo se semmonen, mitä mä haluisin sisällyttää sitten kuitenkaan. Mutta tota, no piru viekö, tehdään nyt kun otettiin kerran vastaan. Ja kun on tossa nyt kuitenkin jotain niinku tommosta, mä lasken tuon sen ihan pienen puhelunkin niinku tavallaan joskin storyn osaksi. Tosin tää tehtävä itsessään vaan ei niinku tue pääjuttu, tai siis vie tarinaa eteenpäin. Koen, että tää on ihan tarpeeksi nopea auto tähän. On noilla vähän hienommat, paremmat autot, mutta niitten ajotaidot ei oo yhtään niin hyvät kuin mulla. Kun näkyy, niin rautaset hermot. Ihan niinku Kimi Räikköselläkin. Mä oon vaan vielä astetta parempi kuin Kimi. Ainakin tän auton ratossa. Mä sit ehkä formula-auto soiska. Ehkä. En tiedä, en oo koskaan ollut formula-autossa. No ei taas kuulu ketään. Okei, nyt valitsin reittini kyllä tosi surkeasti. Vetä tosta umpi käännös, U-käännös, eikä mikään umpi käännös vittu. Oli paska. Meneeköhän tää nyt pieleen tuon takia? Come on nyt, kaasua. Vittu kun sillä on oikeesti kyllä nopea auto siellä alla. Yes, vitu hyvä. Aivan helakatin hyvä. Vähän sikamainen temppu ehkä, mutta ei tässä maailmassa pärjää, jos ei ole vähän sika. Se on tullut todettua. Joskus mäkin koitin olla puhtoinen pulmonen, mutta ei siitä ole mitään hyötyä. Oi saatana. No niin, älkää nyt hei, väistäkää vähän. Ja sitten nää, että mulla on kiire. Ja ne muut on nyt vissiin kössinyt oikein kunnolla. Niitä ei paljon näy eikä kuulu. Ja mun hämää tässä se, että noista ei kuulu mitään ääntä, kun sä meet noitten läpi. Mun mielestä jo Vice Citystä lähtien kuulu sitten semmonen pieni bleep-ääni tai jotain. Noista ajo. Vähän niinku, että kuittaa, että sit sä sait otettua se checkpointin siitä. Herra jumala.